Kuka ampu? Möyhennä vaan. Hyvä. Onko se tuskaa elekko? Kirput pois.
Täällä se on. Ihan hyvin. Täällä. Täällä se on. Aje vaan. Jääköhän pikkasen takavoittoiseksi, kun se kerkisi tämän kuusen taakse. Mä luulen, että sä moksaatat sen heti siihen. Joo ei, mutta kun mä oon perkele. Kerkeskin karkuun. Aika paikalle. 78 metriä. Ei se vielä paikallaan oo. 87. 96 etenee. Ärähtikö? Tossa. Ota kiinni! Hyvä! Kiinni vaan! Hyvä! Ota kiinni! Ota kiinni vaan! Ota kiinni vaan! Ei saa tehdä kiinni. Hyvä Juska! Saa tällä kun se kävi kiinni, kyllä hyvä. Kuumia koirakin. Kaksi on tässä jossakin. Näetkö se paskat? Joo. Tää paska on hyvä. Tää on paukkuja. Tuo. Hyvä Juska! No mennäänpäs katsomaan sitten mitä siellä tuutori saa oppilalle aikaa. Kovasti on karhea ääni ainakin pennulla. Jos on kaksi, niin roksaata se toinen heti. Niin. Mene vaan. Yksi lähtää on. Yeah.
lähellä on muita. Joo, siinä on Suomen ajokoiria, kaksi kappaletta. 3,5-vuotias narttu. Ja tuolla on semmonen vajaa vuoden ikäinen kollipentu. Ja kyllähän ne tuntuu asialla oleva. Tuskareppi. Joo, elikää karkuun päästäkään ainakaan. Niin. Ihan oikein ootte toinen toisella puolella, toinen toisella puolella, se ei pääse karkuunkaan. Mee vaan Rommi sinne etupuolelle sinne. Me, Rommi. Tuska, hei! Nyt ettei se mene karkuun. Kato, hei! Menee jo. Hei! Noin. Perkele kumpikin. Hyvä tytöt ja pojat. Hyvä tytöt ja pojat. Se on teidän nyt. Rummin menossa ottaa lämpöä. Hyvä. Se oli hyvä, kun se kävi sen liivissä. Se kävi sen liivissä. Tuolla on sieltä vajaa vuoden ikäinen kollipentu. Kyllähän ne tuntuu asialla oleva. Hyvä tytöt ja pojat. Se on teidän nyt. Tytöt tyhmiä. Joo, nyt teidän.